Kiekkoa pelaa jälleen taaksepäin. Paajanen. Paajanen taitaa kokeilla itse. Sirpilatse nappaa jatkopallon. Tuo. Siirto alaspäin. Marinkovic paikalta lähtee keskittämään, mutta saa ihan hyvän pallon. Ja Törnes kyllä nyt epävarma. Sirpilatse maali editse. Ei kuitenkaan saa enää Marinkovicin putkista. Sorsa hyvin pysäyttää vielä, mutta Marinkovic ehtii tilanteeseen mukaan. Marinkovicin purku Paajanen yhdellä kosketuksella suoraan, joka on Lahdessa tällä hetkellä pisteisyydessä kiinni. Mutta vielä on toki aikaa niin siellä kuin täälläkin. Sorsa edelleen kuitenkin tuo. Taistelee pallon itselle ja löytää hienosti Marinkovicin, joka laukoo kohti etukulmaa. Törnes hyvin mukana. Hyvin alustettu tilanne Solomon Duahilta. Ja vasta toinen kulma Interille. Tänään ei tosin HJK:llakaan ole kuin 3. Tredje hörnan Stefan Marinkovic. Thank you.
vastaan Stefan Marinković. Palvelumuissa ei ole mitään huvittavaa. Osoite on maksumyöhässä.fi. Toista. Maksumyöhässä.fi. Ojantie ristipallo suoraan Marinkovićin päähän, sen jälkeen pallon ottaa Henri Lehtonen. Ja se, että ottelukeskus on ajatuksena ihan hyvä, mutta kun toteutus on aika erikoinen. Kun miettii esimerkiksi se Jaro-peli, mikä me oltiin lähettää täällä, niin ottelukeskuksen mukaan Mini Swanback pelasi sijoittelussa kärjessä, niin kuin se ei Marinkovićille. Henri Lehtonen pistää. Pallo putoaa Rannankari. Rannankari on kyllä tänään ollut hyvä tuolla Nikkaria vastaan. Marinkovic puskee, Lehtonen jatkaa sen omalle tasolleen. Että kun miettii näitä kupsilaisia, että Sohna pelannut hyvän matsin toistaiseksi. Paajanen takaisin Marinkovićille. Marinkovic ei ole paitsi, jossa Sohna on tiellä. Marinkovićin keskitys boksiin. Taipale pudottaa ja Maanoja saa Nikkarille. Takaisin Onovolle. Onovo pistää vasempaan, laitaa pitkän pallon. Ykkösellä jatkaa Marinkovic keskelle. Siellä on Nikkari. Nikkari ampuu kohti maalia. Sitten jää pallo vaaraisesti maali eteen ja Irakli Sirpin Laatse 2-0. Kovalla prosentilla kyllä rangaistaan kupsia näin. Onovolta hieno ulkosyrjäneppaus Marinkovićille. Marinkovic lähtee ampumaan. Pallo menee pikkuisen ohi etukulmaan.